pysähtykö! Tässä on komissaari Kovalaki! Täällä ei ole mitään nähtävää! Poistukaa! Me, komissaari Kovalaki, olemme vallanneet koko Suomen ilmatilan, tiestöt, vaalikoneistoalueet. Me, komissaari Kovalaki, olemme päättäneet ottaa Suomen täydellisesti pihtiotteeseemme. Me emme tule hyväksymään minkäänlaista vastaanpolikointia, emmekä vaalejen vaihtoehtoisia äänestyksiä. Me emme tule hyväksymään minkäänlaisia kristillisiä arvoja. Me ateistiset, komissaari Kovalaki, olemme päättäneet yksimielisesti ottaa maamme hallintaan. Suomen kansalaiset, demokratia on julistettu päättyneeksi. Kaikenlaiset vaaliteemat saatte unohtaa. Me olemme päättäneet sensuroida Facebookit, YouTubet, Instagramit, kaikki vastaavat demokraattiset hävetyskanavat. Emmekä tule hyväksymään minkäänlaisia vaihtoehtoisia vaaliteemoja. Te kansalaiset! Poliisikomissario, Kovalaki on tullut kaupunkiin. Kansalaisille taviereen kaikki oikeudet demokraattiseen vaalityöskentelyyn. Me tulemme sensuroimaan kaiken mahdollisen ja mahdottoman oppositiotoiminnan Suomen kansalta. Teitä ei kuunnella. Teillä ei ole mitään oikeutta. Saatte unohtaa Olli Hakalat. Olli Hakalaa ei äänestetä. Mitään vaihtoehtoenergiamuotoa te ette saa kannattaa. Ainoastaan ydinteollisuus on hyväksytty. Hajaantukaa. Teillä ei ole mitään nähtävää tai sakkoheiluu. Te kansalaiset saatte unohtaa Olli Hakalan kaltaiset vaihtoehtopuolueiden edustajat. Me Supossa emme tule hyväksymään minkäänlaisia ydinvoimateollisuuden kaltaisien valtiomonopolien kriittisiä kommentteja. Olemme päättäneet yksissä ja vakaassa tuumin ottaa tilanteen haltuumme. Me otamme haltuumme. Niin, te kansalaiset saatte painua huissi hemmettiin. Täällä ei ole enää mitään nähtävää. Demokratia on yksinkertaisesti julistettu pannaan. Me, Supon komissaarit, poliisit, olemme päättäneet yksimielisesti. Me otamme vallan kansainisköön. Huisin hemmettiin häipyköön. Minkäänlaista vaihtoehtoista energiamuotoa me tulemme hyväksymään. Minkään kaltaisia vaaliteemoja. Kansalaiset, me, poliisiviranomaiset, komissaario, Kovakaula, olemme päättäneet ottaa Suomen hallinnon hallintaamme. Me emme tule hyväksymään minkäänlaista pulikointia eikä vastakkainasettelua, vaan poliisi on ainoa hyväksytty vallankäytöväline jatkossa. Näin me olemme päättäneet. Hyvät kansalaiset, ei, pahat kansalaiset, teillä ei ole tästä eteenpäin minkäänlaisia oikeuksia. Ette saa valittaa poliisivallan toimista missään muodossa. Vankitsemme, pidätämme ja sensuroimme kaikki vaihtoehtoiset mielipiteet. Facebook tullaan sulkemaan, YouTube tullaan sulkemaan, Instagrami tullaan sulkemaan, Twitter tullaan sulkemaan. Artikla 13 asetetaan täyteen mittaansa. Me, poliisiviranomainen komissaari Kovakaula, olemme päättäneet asettua Suomen hallinnon ainoaksi hyväksytyksi ehdokkaaksi. Olli Hakalan kaltaisia vastaanpulikoitia me tulemme ankarasti tuomitsemaan. Kansalaiset, teillä ei ole mitään oikeutta äänestää mitään muuta vaihtoehtoa kuin meitä.
supokomissaareja. Kyberyksikön 400 miljoonaa asetetaan nimenomaan käyttöön, jotta meidän vallankäyttömme on täysimääräistä ja totalitääristä. Teillä, kansalaiset, ei ole mitään mahdollisuuksia eikä oikeuksia taistella meitä poliisiviranomaisia vastaan. Hajantukaa, täällä ei ole enää mitään nähtävää. Demokraattia on menetetty. Te saatte hyväksyä meidän asettamat ydindiktatuurit. Olli saa unohtaa, kyllä nyt Porissa tällaiset vaihtoehtoiset energiamuodot, kristilliset arvot ja muut hömppäviihteen. Me, Supon komissaari Kovalaki, olemme nyt ottaneet vallan. Vaiennesimme jo eilen Facebookin. Tänään jatkamme saamallamme 400 miljoonan määrärahan avulla koko Suomen kansan ottamista uudistusotteeseen. Te, kansan pikku nilkit, satiaiset, sittiäiset siellä ruutujenne toisella puolella, saatte painua hemmettiin. Me, poliisit, olemme valta, voima ja kunnia. Te saatte muistaa tämän päivän, jolloin valta otettiin väkivallalla, nyrkillä, rahalla, niin ja ilmamateollisuuden sponssaamalla, korruptiolla. Ja me poliisit olemme ehdottomasti sitä mieltä, että me olemme maailman napa. Meidän ympärillä saa pyöriä jatkossa koko yhteiskunta ja kansakunta. Me, komissaari Kovalaki, olemme puhuneet kansan niin, että saakoon. Kuisin hemmettiin. Näillä näreillä jatkamme. Hajaantukaa tai sakko käy. Ei, otamme teidät putkaan, ei kun vankitsemme. Minä, komissaari Kovalaki, olen puhunut. Poistukaa! Poistukaa! Nyrkki on puhunut. Poistukaa! Tjup, tjup, tjup! Tai alkaa läimy käymään. Toimintaa siellä! Tai isku käy! Minä, komissaario Kovakaula, olen puhunut. Tuossa mä muistelin noita menneitä. Ja halusin miettiä, että mikä siellä TV-yhteisössä olisi ensimmäinen ikään kuin lekaisku vasten kasvoja, mikä järkytti shokkina. Mä muistan, että kun laitokset lähtivät käyntiin, niin siellä tosi ensimmäisiä semmoisia tuskallisia fyysisiä elementtejä oli se, että kun sä menit sinne rappun alalaitaan ja rupesit sieltä kävelemään ylös, niin se valtava tuska, mikä joka ainova liike, joka ainova askel aiheutti, se oli niin unitilassa, katselit tätä 10 sentin putkin läpi. Ja mä muistan oikein hyvin, että mä rupesin kyselemään kaverilta, että eikö teitä häiritse tämä homma? Miksi ihmeessä, kun sä te ennen kulitte nämä portaat aivan kevyesti, niin yhtäkkiä teillä on valtava tuska kulkea. Eikö te ole huomannut tätä muutosta, että tämä johtuu tästä, että kun ydinvoimalta on käynnistynyt, niin sieltä vapautuu jotakin semmoista, mikä vaikuttaa meidän fysiikkaan. Ensimmäittenä. Siellä oli ujutettu tähän porukkaan tämmöisiä luopioita. Niitä tuli joka työyhteisössä. Ei ollut yhtä ainoa työyhteisö. Niin heti ne rupesivat sanomaan, että älä sä Arte ryppi tämmöisiä väittämään, että eihän tää nyt kukaan, niin näethän sä, että tästä ei puhu kukaan muu kuin sä vaan. Ei tää ketään häiritte nämä muutokset. Sä vaan keksi päästä, Heti siellä oli näitä disinformaattoreita. Ne tarttuivat kuin hyena kiinni tämmöisiin yksityiskohtiin. Ne oli supan luopioita. Ne oli koulutettu tähän, että heti kun porukka alkaa puhelemaan tämmöistä muutoksista asioista, dissakkaan ja pistäkään hiljaiseksi. Tilanne oli kuin DDR:ssä. Siellä oli ujutettu joka ainoa vahan 2-3 henkilöhön ryhmä, niin se toivui aina tämä luopio. Ja sitten ne kertoivat, pakottivat kaikki muukin siihen mukaan. Juu, ei kun Arto puhelee näitä ihan omia pehmoisia juttuja. Ei tämmöistä tapahdu. Eihän kukaan mukaan tämmöistä huomaa.
Tämä oli ensimmäinen semmoinen järkyttävä shokki. Mun täytyy tulla 10 asteen pakkasen tämän ulos puhelma. Siis se oli todella, todella iskuvasten kasvoja. Mä en saata ymmärtää sitä. Ja kun ihmiset, ja ne tiesivät ihan tasan tarkkaan, mistä oli kyse. Heitä oli informoitu selvästi niin kuin etukäteen jo tästä asiasta, että tämmöisiä muutoksia tulee tapahtumaan. Ja pitäkää huolta siitä, että heti kun joku rupeaa esittämään näitä kysymyksiä siellä, niin ne dissata, pistetään pää hiljaiseksi. Flap, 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 pidä suukkiin. Ja sitten kun ei se alkanut menemään puremaan, loppuhuasti se propaganda, ja mä sanoin, että ei, sä puhunut ihan läpipiähänsä. Sitten alettiin jäämään pois yhteisöstä. Älä sä tuu tän. Tää on se meidän porukka, missä ollaan hiljaa vaan. Näistä ei puhuta. Älä sä Arto ruppi puhelman täysin. Uhka. Kai sä tajuat, että sun menee henki, kun sä puhelet tämmöistä asioista. Suora sanottiin päin naamaa. Uskomattoman julman kuvio. Ei mitään räkkiä sisällä. Täällä on hemmetin kylmä. Mutta kyllä oli TV-olake.